radiot pietti siinä lavantaina ja sittenhän me lähetettiin siinä radiolähetyksen aikana, niin joskus kymmenen nurkilla kun se oli, niin sieltä soitti yksi tuttu, niin että tuletteko kyyttö, että lähettään taakolle. Siellä on se Nykortin keikka ja näin, niin ei sinne mitään. Sittenhän me myös sinne lähettiin ja tuota... <coughs> taakolle lähetti ja siellä ihan hyvä meininki oli. Hyvä meininki oli, että tota... <coughs> Mitenkö se nyt sanoisi? Oli villi ja porukka on siellä, että yksi akka kuule, yksi akka kuule, niin ho, no hosu, niin siis sen kättä, niin se puristeli multa persekannikat mustelmille ja tuota, persekannikat puristeli mustelmille se akka ja tuota, huomolla, sitten heräsin siltä maturennaisten, hotellihuoneesta ja niillähän toisella oli syntymäpäivä, tai se, tai syntymäpäivä oli aikaisemmin ollut, mutta nyt viettämässä niitä ja Nehän laitti jo viikko ennen viestiä, että tuletko tuota, heille pitämään seuraa, niin nyt siitä tuli varmaan ikimuistunut reissu, kun pottukoira on ollut hotellihuoneessa yötä, ja tuota, kiitos vaan, kiitos vaan yöpaikasta, ja tuota, nehän on minun seuraajia ihan nuo, itse asiassa sillä tahkolla on aika paljon, paljon tuntuu olevan seuraajia, että niinku omia rahoja ei hirveästi menny, kun tuota, Koko ajan joku tarjosi ottaa ja niitä paakkuja. Koko ajan joku tarjosi ottaa paakkua sieltä ja tieltä, niin tota, ei sillä paarassa sinällä mennyt rahaa Sitten kun me oltiin... Ja sitten kun me oltiin sen Petri Nykortin vieraslistalla, niin ei, ei maksanut sissempiä, sitten narikatkaan ei maksanut mitään. Mutta mihinkä, mutta sitten meni tuohon, tuossa on sitten kuitti, niin taksiin meni sitten se 123 euroa. 123 euroa 60 senttiä. Eli se siinä vähän tasottu. Tasottu sitten, että parihan mennään aina joka tappaksa tuo verran. Itse asiassa minä en ikinä ota kuin pankkikorttia, minä en ikinä ota pari, että minä otan tietyn summan rahaa, 100-150. Sillä silloin kun minä Tampereella asun, niin mulla on strippipaari lähemmäs 700 yhden illan aikana, niin sen jälkeen ei ole niin pankkikortit ollut mukana. Ja näin. Kyllä niin hirveä rapula tuas uomulla, että ei niinku mitään järkeä. Olo oli niin hirveä, kun minä lähdin siltä hotellilta, niin minä oksin niin pitkin parkkipaikkoja. Että tuota... <coughs> Kyllähän sille, jos ois kamera alun mukana, niin olisi ihan mielenkiintoista materiaalia varmaan sitä reisusta, mutta... Ei, sinne, ei niitä kameroita kehto ottaa tuonne paareihin ja mukka. Ne häviä tästä hajo. No puhelin, No puhelimella puhelimella olisi voinut kuvata, mutta siitäkin loppu akku. Siihen saa sitten virttaa, kun ne naiset taas sillä uomulaisella jossa hotelli hotellirespassa, tai missä, missä uomupalalla laannetka, niin siihen saa sitten virttaa uomusta. Ja sitten, ja pakko oli sitten niinku taaksilla lähteä, että siellä oli kotona tulla sitä viemään ulos ja ruokimaan, että tota, eikä hän ole Ois, ois siltä voinut kyvin suoha pois, mutta mahdollisimman äkkiä piti voin päästä pois ja näin pois päin. Nesteetä, Snake Oil. Tuolla on vissiin valittu jonkun vuoden parhaas nestees. Nestees tuo ja... Siinä on likuon. Tämä on lakritsia. lakritsia. Ja sitten tuossa on... Northern Lights. Tuokki on minusta... Tuokki taas oleen kuin lakritsi. Lakritsiä jonkun sekoitusta. Semmoset nestet tuli ja Finn vapaita on nämä. Nyt on noita nestetä vähän täistä, niin ni li niin tuolle kyllä se on 5x5. Samoin tämä, Norther Laitsin neste 5x5. Ja Snake Oil niin ehdottomasti 5x5. Tämä oli kyllä mahdottoman hyvä tämä Snake Oil. Sekat on voittanut joskus jonkun parhaan nesteen palakin, niin on niin tämä. Tuota kyllä tillon lisse ja varmaan näitä kaikkia muitakin tää. Näin alkaa pikkuhiljaa löytymään niitä hyviä nesteitä. Niin. Muita, muita kaikkia kolme. Tulen kyllä lisseet tilloon.